Ja vielä pesäpallo mailalla. Tervepä paskaa. Tää vähän tuolla otti, mä ajattelin ottaa tän parempaan. Takalista. Takalukko. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle. 30. Raamattu. Ja sinähän edet puhuu ripsteleet, etkä mun kaupassa. Lehtihyllyjä. Kyrpä mailalla. No. La. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolukkaa. Mulla pitäisi olla vielä jokunen. Mä en ole. Olet mun isä. Tää, tietääkseni. No tää, sunhan se pitäis. Koko liha. Appelsiinipuutikku. Mulla ei ole mitään tekemistä. Kuulin, kun mä oon. Puuta. Väität sä mun. Puuta. Valehtelijaks. Sun. Puuta. Mahtaako sulle nimi? Kuukko. Olla. Lihdyssä. Aa, kyllähän mä. Oman julisteen. Muista. Kohta sä muistat. Muusia. Mun nimi on. Kurmei. Kärpänen. Koitas nyt käydä. Toiletissa itse. Nyt sulla on vastassa. Kylpyamme. Eikä mikään avuton. Toiletti. Ja tänään meillä on ruokana. Paska. Kiisseliä. Se juttu on rehti. On rehti. Helvet. Musta mies. Koko liha piivi. Kaakeleita. Paska. Koita nyt rauhoittua. Lopetakaa. Vaani bändistää biisin. Jalkahierontaa. Kaakeleita. Ota siika pois. Ota siika pois. En ikinä. Keittiö. Keskiviikkona. Kuussa. Helvet. Homo. Jumalauta. Sinne meni. Kuulitsä? Meidän luokalla on julkkis. Keittiö. Hyvä sälkö. Pelakerma. Paska. Ja hei. Kuussa. Luumukiisseliä. Keskiviikkona.